Maamme koivikot. Jyrki Rautakorpi ja koivut. Roope Salminen ja koirat. Roope Salminen, minusta tuntuu, että olen rakastunut sinuun. Mitä eroa on Roope Salmisella ja koirilla? No paljan käsin en ainakaan koiran paskaan koske. Dani! Roope Salminen uskalsi leikata viiksensä pois. Minä en tohdi. Minua pelaa. Roope Salminen. Minä rakastan sinua. Minä rakastan sinua sanan kauneimmassa merkityksessä. Rakastan sillä tavalla, että en voi käsittää sitä. Minä olen monta kertaa halunnut soittaa sinulle, lähestyä sinua internetissä, mutta eihän minulla ole tietokonetta. Minulla on ainoastaan luonto. Moi vaan kaikki, moi vaan moi. Me ollaan nyt päätetty Kettosen kanssa, että Dani ei ole enää mukana meidän vlogissa. Tässä kooste Danin parhaista paloista. Mä oon nyt päättänyt, että mun uusi vlogipari on joku teistä. Ja te voitte hakea mun vlogiin, munkaan vlogaamaan. Ja hakuohjeet löytyy alhaalta tosta alhaalta tiedoista. Et ei kun vaan hakemaan kaikki. Hakemaan siitä. Noniin, mä tulin siihen vlogihommaan. Riku Nieminen. Niin. Onks mitään safkaa teillä? Kauhea nälkä. On. Tuolla varmaan jotain leipää. Kinkku voi leipää. Joo, on kinkkua. Sinappia. Sinappia ei varmaan ole. En koskaan syö kinkku voi leipää ilman sinappia. Yes. Noniin, hopi. Kauppaa siitä. Ai, no. Moi. Moi. Bye. Ei saatana. Mitä siinä listassa lukee? Sinappi. Ei saatana. Sinappi. Mä en tiennyt minkälaista sinappia sä halusit, mutta toi monta erilaista. Ai saatana. Mitä? Täynnä. Kukas te olette? Eikö sä tiedä kuka mä oon? Onks Riku Nieminen siellä? Riku, niinku, mikä? Riku Nieminen. Siis suomalainen näyttelijä, siis joku munamies. Joo, Riku Joku Nieminen. Roope Salmisen kaveri. Joo. Eikö sä oikeesti tiedä kuka? Onks toi läppä? Siis Riku Niemistä etetään. Joo, vedät kasit. Eikö sä tiedä kuka se on? No se on se Tapio Suominen, se urheilujuontaja tai Mitä? Mitä tamponit? Ei vois käyttää tehdä ok. Mitä täällä tapahtuu? Mä toin pari frendiä. Mulla on bileet. Kato siellä missä on bileet, niin Roope Salminen tulee sinne salamana. Käy! Onks mun sinapit? Kiitos. Hei, mikä sun nimi oli? Mun sairaanhoidon nimi muisti. Kaikkein hirveästi raatoja tulee sen niin paljon. Kyllä sä tiedät. Mikä sun nimi on? Johannes. Aha. No mut hei, oliks teillä vielä jotain muuta? Oi. Sinappi tuli! Moi vaan kaikki, moi. Mulla on nyt uusi vlogipari. Se on vielä tuolla teltassa, mut eiköhän se kohta tuu vlogaamaan munkaan.
Dani, herää nyt, Dani. Dani, herää nyt oikein. Dani, nyt oikeesti herää nyt, Dani. Dani, herää nyt, Dani. Yritä tolle. Kaneli. Joo. Dani, kaneli. Ota kaneli. Dani tykkää kanelista. Moi vaan kaikki, moi vaan. Moi, mä en oo... Takas. Dani, takas. Pidä sitä nenästä kiinni. Moi vaan, moi kaikki, moi. Nyt mä... Se loppu. Kuunnelkaas loppu. Mä oon nyt vähän miettinyt tää vlogihommaa. Tää ei jotenkin ollut sitä, mitä mä niinku jotenkin odotin. Et ollut jotenkin vähän rankkaa niinku mulle. No sano nyt! En mä tiedä, uskallanko mä enää. Me sovittiin! Kato. Me tiedetään nyt kuka sä oot. Hyvä. Riku Nieminen. Okei. Kato. Juunatan. Mitä ei? Nyt nää bileet. Mitä? Bileet loppu. Elänä viitti. Kato, hei, mä just puhuin Roope Salmisen kanssa puhelimessa. Just tulos tänne. Ei, kun nyt. Aivan oikeesti. Nyt nää bileet. Sä et tainnut kuulla. Roope Salminen on just... Sä et tainnut kuulla. Nyt nää bileet loppu. Aivan oikeesti. Hei. Tää hervittää. Me lähetään. Okei, arvon. Juhlaväki. Musa pois. Mitä nyt taas? Joo, ei saatana. Jos te ette halua niitä seuraajia teidän vitu vlogiin, niin ei sit. Otette kyllä ihme pariskunta. Onneksi olkoon vaan. Siis mä sanon Roope Salmiselle ja kaikille meidän julkisfrendeille, ettei vittu tuu yhteenkään teidän video. Ei me haluta ketään Roope Salmista. Sehän on ihan joka paikassa. Joo, ei se ole kovin hauska mun mielestä. Nyt loppu se vittuilu. Roope Salminen on ihan helvetin hauska jätkä. Se on Suomen lahjakkain ihminen. Se on Loiri, Väinö, Linna, Kekkonen ja Selänen saatana yksissä kansissa. Ja ihan helvetin lahjakas muusikko. Ei vitussa ole. Turpa kiinni, Danny! Te ette tuu ikinä saamaan Roope Salmista teidän vlogiin. No, ei se sun telttaakaan tullut! Turpa kiinni, kaikki tämä tapa teidän, saatana!